Vesa, sä olet Terranovassa pomona ja vetäjänä, eli Terranomahan on Pohjanmaan museon yhteydessä toimiva Pohjanmaan luontokeskus, jonka Metsähallitus omistaa, ja siellä annetaan muun muassa luontovinkkejä, ja niitä ilmeisesti tänä keväänä nyt on sitten kovasti sieltä kyselty. Niitä on kyselty kovasti, mutta ehkä pieni korjaus. Toi luontokeskus on tosiaan Terranova nimeltään Merenkurkun luontokeskus. Ja Metsähallitus on siinä osallisena. Vaasan kaupunki omistaa pääosan siitä. Mutta Metsähallitus osallistuu Terranovan käyttökustannuksiin tällä hetkellä ja oli myöskin aluksi mukana rakentamassa sitä. Ja niin kuin sanoit, niin sieltä saadaan vinkkejä siitä, että mihin voisi mennä. Minkälaisia paikkoja meillä on täällä saaristossa. Meillähän on aivan upeat alueet. Voi sanoa, että ainutlaatuisia koko maailmassa, koska ne sai luonnon maailmanperintöarvonkin. Ja jotta sellaisen voisi saada, niin se annetaan vain yhdelle alueelle koko maailmassa, joka kertoo ja näyttää jotain tiettyä biologista tai geologista asiaa parhaiten koko maailmassa. Sä olet tänä keväänä vetänyt useampia luontoretkiä. Missä te olette käyneet? Suurin osa luontoretkistä on lähtenyt liikkeelle täällä maailmanperintöalueen, voi sanoa, että sydämessä, Björköpyyssä. Sitten satama-alueelta lähtee useampia luontopolkuja, että niitä me ollaan käyty. Siellä on aivan upea torni, siinä mielessä upea, että sieltä pääsee näkemään tämän Deker- tai Pyykkilautamoreeni-alueen mitä parhaimmin. Ja koska silloin, kun itse seisoo siellä lähellä vedenpintaa metrin kahden korkeudella, niin siitä ei sillä tavalla se maisema avaudu, mutta kun siellä noustaan 25 metriin, niin sen jälkeen sitten niin maisema aukeaa melkein kuin linnun silmistä. Näitä luonto- ja kulttuurikohteita tässä Vaasan seudulla on uskomaton määrä. Mä printtasin luettelo näistä kohteista. Tässä on 10 liuskaa, tosin vähän normaalia isommalla fontilla, mutta 10 liuskaa kohteita. Niitä on niin paljon tällä alueella, että jos ajattelet ihmisikää ja kesää, niin varmasti 10 vuodessa ei niitä kaikkia ehdi käymään lävitse. Niin, jos haluaa oikein kunnolla käydä läpi, niin ei mitään mahdollisuutta. Paikkoja, luontoretkikohteita löytyy, ja jos ajatellaan tätä maailmanperintöaluetta, niin siellä on jo pelkästään 5600 saarta. Koko Merenkurkun alueella noin 10 000. Et täällä on joskus välillä tapaa ihmisiä, jotka sanoo, että he on olleet kaikilla saarilla ja tuntee meidän saaristo, niin melkein voisi sanoa, että nyt puhutaan soopaa, koska ihmiselämän aikana se, että kerkeintä kaikkia käydä läpi, ja vielä sitten tulee se tilanne, että jos olet sieltä jostain päin aloittanut, niin 20-30 vuoden päästä, niin siellä on jo muodostunut uusia saaria, ja osa on muuttunut niin, että ne on kasvaneet toisinsa kiinni tai mantereeseen, tai sitten niiden pinta-ala on kasvanut huomattavasti. Et mehän saadaan koko ajan uutta maata täällä. Pelkästään Mustasaari ja Vaasan kaupungin alue kasvaa keskimäärin 100 hehtaaria vuodessa. Mutta sittenhän meillä löytyy aivan upeita luontokohteita, ei tarvitse lähteä niin kauas eikä välttämättä tarvita venettä, niin tässä Sundominlahden eli eteläisen kaupungin selän pohjukassa, siellähän on hieno luontopolku. Siellä on lintutorni, josta pääsee seuraamaan keväisiä ja syksyisin lintujen muuttoa ja vaikka tähän aikaan seuraamaan ihan, mitä siellä nyt sitten tapahtuu. Öiveretillä on luontopolku. Siellä on tätä korkeusvaihteluakin, jos haluaa vähän tätä kiivetä ja laskeutua. Samoin on Sundomissa Öijen alue. Vanhojen metsien aivan upea alue. Siellä on tämmöinen 5 kilometrin luontopolku. Nämä on semmoisia, mistä mä Tiedätkö, minua aina hieman huvittaa, kun puhutaan luontoretkeilystä. Ihmiset kuvittelivat, että sitä varten tarvitaan saappaat ja rinkka, kun itse asiassa luontokohteita voi olla joku puisto, jossa on puita ja pensaita, eli siitä selviää pikkukengissä ja kesämekossa. Ja useimpia luontopolkujakin voi tänä päivänä kulkea ihan vaikka sandaaleissa ja shortseissa tai kesämekossa, niin kuin sanoit, että ne on niin hyvin tehty, esimerkiksi nämä, mitä on siellä Björköpyyssä. Mutta ihan tässä meidän kaupungissa, me ei tarvitse mennä tästä kuin 500 metriä meidän rantapuistoalueelle, niin siinähän riittää kilometritolkulla upeata
luontoa ja tuota merenrantaa katseltavaksi. Ja sitten toinen puoli näistä asioista, että ei tarvitse välttämättä, niin kuin tänä päivänä on tämmöinen oikein kuuma ja pahtava päivä, niin keskellä päivää se, että näe siellä muuta kuin sitä aurinkoa ja valtaisan valon. Mutta esimerkiksi tuossa, kun ilta rupeaa vähän hämärtymään, niin siellä alkaa sitten yölaulajat laulaa. Ja nyt tähän aikaan vuodesta tuonne juhannukseen tai vähän sen juhannuksen ylitte, niin kannattaisi tehdä semmoisia yöllisiä linturetkiä. Meillä on nyt valoa, siellä on lämpöä ja siellä on aivan upea äänimaisema, kun lähtee tuonne ranta-alueelle. Esimerkiksi satakielet siellä laulaa, ruokokierttuset, ne on aivan uskomattomia laulajia. Tämmöisiä aivan pienen pieniä lintuja, mutta ääntä lähtee enemmän kuin mistään suurimmastakaan tuota linnusta. Osaavatko vaasalaiset, ihan kantavaasalaiset sitten hyödyntää näitä resursseja, joita meillä on? Aika huonosti. Oli sitten kantavaasalainen tai vaikka ihan juuri kaupunkiin muuttanut, niin vähän samaa tilannetta. Varsin huonosti tänä päivänä tunnetaan näitä paikkoja. Meillä on kyllä sitten semmoinen joukko ihmisiä, jotka kulkee paljon luonnossa ja maastossa, mutta ne on ihan jotain promilleluokkaa valitettavasti. Vesa, tähän lopuksi, jos jätetään tuo luonnonperinnöalue pois, niin mitkä ovat sinun suosikkikohteesi? Vaasan rannat, sitten Sundom, niin kuin tuossa oli puhetta. Jo ihan pikkupojasta lähtien kuljettiin tuolla Vaasan Lyseon reviirikerhon retkillä Sundominlahden pohjukassa. Ja se on edelleenkin semmoinen paikka, johon mielellään lähden. Samoin sitten, jos haluaa metsäisiin alueisiin lähteä, niin vanhasta Vaasasta Pilvilammen alueelta ja sen takaa löytyy monta todella upeata retkikohdetta. Ja nämä onnistuu ihan polkupyörällä ja kävellen, ei tarvita mitään isoja venekyydityksiä eikä autokuljetuksia. Entä kulttuurikohteita? No, kulttuurikohteita on koko Vaasa, ihan tämä keskusta. Meillähän on aivan upeita rakennuksia. Koko koulukatu, rantakatu, sitten tämä kaupungin ydinkeskusta löytyy sitten kasarmialueen ympäristöstä. Ei tarvitse sen pitemmälle lähteä. Sitten vanha Vaasahan on vielä ihan oma asiansa. Ja mä luulen, että tänä päivänä aika moni vaasalainen niin tuntee varsin huonosti vanhan Vaasan alueen, sen ydinkaupungin alueen. Siellähän on sama katuverkko kuin mitä siellä oli 1700-luvulla, ja siinä voi tehdä paitsi kulttuurimatkaa, niin siinä voi uppoutua vaikka Välskärin Topeliuksen Välskärin tarinoihin, tai vielä sitten samalla pongata eri puu-, pensaslajeja ja lintuja. Näitä kaikkia löytyy sitten yhdestä ja samasta retkikohteesta. Tiedätkö, Vesa, kun puhuit tuosta Topeliuksen Välskärin kertomuksesta, niin tähän ihan lopuksi kysyn sinulta, että tiedätkö, mitä kahvia me ollaan juotu täällä näin? Tämä on varmaan jotain erikoista. Tähän nimittäin maistuu ja tuoksukin semmoinen erikoisen, että jotain kartanon kahvia tai jotain vastaan. Aivan oikein. Tämä on Vaasan kartanon kahvia, joka on vaasalainen sekoitus. Miltä se muuten maistuu? Tämä maistuu niin hyvältä, että tänne voisi tulla toisenkin kerran kahville.